Koko vuoden suuri koho kohta, kun on matkalla pohjoiseen etsimään onnea ja täältä mä löydän sen. On erämaan kulkuri samoin metsissä ja nousen tunturiin. On matkalla pohjoiseen. On erämaan kulkuri samoin metsissä ja nousen tunturiin. Selkä kipeä, eikä teltas tullu unta. Oliks näet hemmetitikoita viime vuonnakin näin monta. Askel paina kanta päässä hiertymä. Todellisuus vasta loma ja sitten mielen yhtymä. Tää kartta on vinossa tai sit kompassi on rikki. Piti kävellä suoraan, mut taas tulla ympyrälenkki. Mikä on tuo kartan näkyvä piste? Taidan olla